oli oikein tavallinen niin oikein. Oli sillä lailla toisia sisaria. Anni se eli se hänen sikko pitäytyi siinä liepassa. Siinä oli hänellä pikkarainen mökki. Siinä ihan Plattodan reunassa. Se oli kai vissiinkin se nuori Oleksei sen talon, niin luotin siihen laittaa. Vielä oli ruskeat kratsit, se oli sen siihen laittaan. No Anni eli pienessä talossa siinä reunassa. Miehän molemmissa niissä kävin. Toisena kun enkä hannun tuonne Kyyrölä mämmä, niin siitä kävin siellä join säiliötä niin jäljellä Tollojovella tuonne, jotta enkähän tuonne Kyyrölä jästua kuin niin. Niin sehän olisi vaikka niin vielä sodankin jälkeen kun eli, niin sehän oli niin Uhtuohon lähdössä. Silloin kulki täällä yläkuitilla. No se oli Lussi tuossa oli Jolmosessa, että siitä pääsi ihan uhkeet yhtä kyytiin. Hänen pitäisi päästä uhtua, sanoo, niin siitä astui siihen. Se oli kirkkusuomalaisen moottorin ajaja, niin siellä siitä laivassa, siellä moottorissa siitä otti ne rahat tai liput siellä siitä. No, mummo sanoo, ei ole vielä lippua ostan. Ei poikaan miulla olla rahua, sanoo sen Asto. Ei ole miulla rahua. Mitenpä siellä läksit auttaa moottoriin, kun ei ole rahua. Kun ei ole, niin ei ole. Minun uhtua pitää päässä. Siellä oli onnakko hänellä se iloisa tyttöisei siellä uhtuossa. Sinne pitää päässä. Eihän nämä sanoo, että tämä ei ole minun, tämä tulee valtiolla tästä tämä maksu, jotta ei tämä minun ole, kun jotta maksuahan se pitäisi. Ei ole pakko sanoa valtiolla chorchottua. Ei ole pakko valtiolla chorchottua, jotta minä ajoin tässä. No. Niin se siitä meni ilman, vaikkapa hänellä olisi ollutkin rahua, niin eihän hän niitäkään hannut viimeisiä kopeikkoita hantoa, kun hänellä tarvitsi siinä muuhunkin. No. Onhan niitäkin se aina mukavaa semmoista hänellä tapahtui sillä Astolla.